Arvoisa puhemies, se on sanottu jo monta kertaa, aiheutamme ilmakehään metaanipäästöjä paljon vähemmän kuin hiilidioksidipäästöjä. Ja metaanipäästöt pysyvät siellä huomattavasti lyhyemmän aikaa. Mutta metaanipäästöt ovat valtavan paljon vaarallisempia, haitallisempia kuin muut kasvihuonekaasupäästöt. Siksi niiden kimppuun on käytävä. Ihmisen aiheuttamista päästöistä, metaanipäästöistä, maatalouden osuus on suurin, energia-alan toiseksi suurin. Energiasektorilla metaanivuotojen tunnistaminen ja virheiden korjaaminen maakaasuinfran osalta erityisesti on kiireinen tehtävä. Tässä satelliittiteknologia on avainasemassa runsaasti päästöjä tuottavien ongelmallisempien alueiden havaitsemisessa. Kiinnitän tässä kuitenkin erityistä huomiota maatalouden, lähinnä kotieläintalouden metaanipäästöihin. Lannan ja lietteen metaanipäästöistä voidaan erittäin merkittävä osa tuottaa biokaasuksi, fossiilisia raaka-aineita korvaavaksi raaka-aineeksi. Prosessissa syntyy kaikki lisäksi kuiva aines, joka soveltuu puolestaan erittäin hyvin biolannoitteeksi. Osana vihreän kehityksen ohjelmaa EU:n tulisikin edistää biokaasun tuotantoa jäsenmaissa. Eräissä jäsenmaissa omiin toimiin on tällaisiin toimiin jo ryhdyttikin. Metaanista tuotettu biokaasu soveltuu moniin eri tarkoituksiin, liikenteen polttoaineeksi ja lämmitykseen. Sitä voidaan myös nesteyttää, mikä edelleen laajentaa sen käyttömahdollisuuksia.